näin kesäksi Fyffemies on lansseerannut uuden Fyffemies Medipackin. Näetkö näitä kaikkia sääskiä? Ajattele, jos sinun ja kaverisi tielle tulisi 20 miljoonan sääskiparvi. Mitä tekisit? Ne imevät sinulta kaiken veren. Mutta nykyään ei hätää, jos sinulla on mukana Fyffemien Medipack. Voit nolla ajassa saada kaverisi taas täydelliseen kuntoon, valmiina peliin. Ei mitään ongelmia. Ja tässä on jopa erittäin hyvä kamuflaasi. Ajattele, jos sääsket näkisivät tämän. Ne veisivät sen sekunnissa. Mutta nykyään tämä on niin hyvin kamufleerattu meidän 2.0 versiomme, että ei voi mitään sääsket tälle. Fyffemies Medipack. Uusia seikkailijoita. Olette tulleet vetämään miekkaa kivestä. Teidän pitää vetää se pyhällä voimalla, jotta jumalat näkevät teidän... Sinne meni 200 vuotta turhaan. Nyt mä oon työtön. Nyt voimmekin jatkaa Lancelotin etsimistä. Tules. Huhhuh, no nyt on nokkossuoki päästy ohi ja sääskistäkin selvitty, että eiköhän mene eteenpäin. Stop! Jos haluatte ylittää sillan, teidän on vastattava kysymykseeni. Mikäs se on? Kuka sä oot? Hildekaan, Florentia kukkaustyttö. Väärin! Oikea vastaus on Nössö! Onks sä tämän kuolemansillan vartija? En! Väsyykö muuten vaan tässä? Soki vaan! No kuule, nyt mennään. Kaikenlaista porukkaa. Enää seikkailua mitään. Ei ole. Lancelot rakkaani, siellähän sinä olet. Huhhuh. Se oli aika helppo. Tarvii vaan pussata sitä ritaria, niin mä sain mun lemmikkisammakon takaisin. Eikö se ritari olisi ollut kivempi? Ehditään vielä kotia syömäänkin. Heps! Sinne meni viimeinen työkaverikin. Oli kyllä kiva ritari. Paha velho tartais viiessä.